Tervetuloa tämän päivän Jumalan palvelukseen, jossa laulumaan Jorma saarnaa ja meillä on tässä oma lauluryhmä, kenen kanssa lauletaan muutamia lauluja. Mutta ihan tähän alkuun niin mä haluan lukea muutaman raamatun kohdan. Ensimmäinen kohta on Johannes 13 ja sieltä kaksi jaetta, 34 ja 35. Uuden käskyn minä annan teille, että rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Että tekin niin rakastatte toisianne. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Ja toinen raamatun kohta on Efesolaiskirjeestä 4 lukuja sieltä ja 2 jaetta 31 ja 32. Kaikki katkeruus ja kaikki kiivastus ja viha ja huuto ja herjaus, kaikki pahuus olkoon kaukana teistä. Olkoon sen sijaan toisianne kohtaan ystävällisiä, hyväsydämisiä, anteeksi antavaisia toinen toisillenne, niin kuin Jumalakin on Kristuksessa teille anteeksi antanut. Rukoillaan vielä ihan tähän alkuun myöskin. Taivaallinen Isä, me ollaan Jeesuksen nimessä sun kasvojen edessä ja halutaan tuoda meidän sydämemme sun kasvojesi eteen. Herra, sä näet ne asiat, mitkä meidän mieltämme ja sydäntämme painaa ja askarruttaa. Jeesus, tämä maailman tilanne askarruttaa meitä ja ollaan kysymysmerkkinä sen edessä, että mihin tämä maailma on menossa. Herra, meillä on monia kysymysmerkkejä liittyen tähän meidän seurakuntaan ja meidän seurakunnan yhteneväisyyteen ja yhteyteen. Meidän seurakunnan saarnaajaa ja meidän yhteistyöhön muutenkin tällä paikkakunnalla ja mikä meidän merkitys, Herra, on tällä paikkakunnalla sinun työssäsi. Ja Herra, meillä on kysymysmerkkejä ja monenlaisia asioita, mitkä koskevat meitä, omaa perhettä, meitä itseemme, meidän asenteistamme seurakuntaa, meidän asenteista sinua kohtaan, Herra Jeesus. Ja mä pyydän taivaallinen Isä Jeesuksen nimessä, että sä lasket Pyhän Hengen meidän päälle. Sä oot kuollut jo meidän syntien takia. Anna meille se usko siihen, että sun veri riittää vielä tänään meidän syntiemme edestä. Ja anna sen veren puhdistaa meidän sydän uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Ja anna meille tosiaan se usko, että me myös uskotaan siihen sanaan, että sä oot kuollut meidän tähtemme. Herra, täytä meitä sun pyhällä hengellä, sillä voimalla, Herra, jota me tarvitaan tässä ajassa, kantamaan näiden aikojen yli, Herra, siihen odotukseen, mikä meillä on, että sä kerran yhtenä päivänä vielä tulet tänne maan päälle ja haet omasi pois, Herra. Lisää meille tuota uskoa ja voimaa. Ja lisää meidän lamppuihin öljyä niin, että meillä se taivallus, mikä meillä vielä täällä on. Herra, me voidaan kulkea sun valossa, sun voitelussa ja myös valaisten, Herra, meidän ympärillä olevaa pimeyttä. Ja tuoda valoa ja iloa ja uskoa, vapautta, sitä kaikkea, mitä Herra, sä evankeliumissa ilosanomassa, Herra, haluat tänne maailmalle edelleenkin tuoda. Että sinä rakastat ihmistä, syntistä ihmistä, ja oot sen takia antanut poikasi, meidän Herramme Jeesuksen, kuolla, että jokainen, joka häneen uskoo, ei hukkuisi, vaan että heillä olisi ihan kaikki ne elämä. Anna meille usko itsellemme tuohon sanaan, ja anna meille tosiaan olla ton sanan tuojia ja viejiä, Herra, tässä ajassa ja tässä, missä me kuljetaan itse kukin. Jää siunaamaan jokaista ja erityisesti siunaa Jormaa, joka Herra tänään saarnaa. Aamen. Niin monta kertaa fariseuksien tavoin mitään kuulemasta kieltäydy. Kun tarvittiin vain sydän lämmin ja avoin, taas kammioni käperryi. Niin monta kertaa valhe peittää min huulin, söin leipää kanssa veljien. Niin monta kertaa kukon laulavan kuulin, kun Herra kielsin hymyllä.
kävellen ja pakoon juoksin peläten. Tiedän sen, kyllä Jumala voi. Uskon sen, kyllä Jumala voi. Loppuun asti hän jaksaa. Meitä heikkoja kantaa, tiedän sen, kyllä Jumala voi. Niin monta kertaa olin kaukana poissa, kun apuani tarvittiin. Niin monta kertaa seisoin tuomitsijoissa, kun syytön pantiin kahleisiin. Niin monta kertaa ulos tieltäni horjui ja määrän pääni kadotin. Niin monta kertaa kädet auttavat torjuin. Luin tietevani paremmin, jalan jäljet mestariin. Tiedän sen, kyllä Jumala voi. Uskon sen, kyllä Jumala voi. Loppuun asti hän jaksaa, meitä heikkoja kantaa. Tiedän sen, kyllä Jumala voi. Tiedän sen, kyllä Jumala voi. Uskon sen, kyllä Jumala asti hän jaksaa, meitä heikkoja kantaa, tiedän sen, kyllä Jumala voi. Kaiken hän tietää viisaudessaan.
sä yön avaruuteen. Vaiti on kaiku syytösten, huoneissa sydämen uuden. Poissa on paino menneisyyden, käy varmahdus ylitse. Kiitämme alkusanoista ja tästä kauniista puhuttelevasta laulusta, niin kuin on hankivalkoinen. Ystäväni, on ilo nähdä sinua, vaikka minä en nyt näe vähän niin kuin maskin takaa, mutta sinä näet minut ja toivottavasti näet myöskin tänä päivänä Jumalan läsnäolon ja Jumalan rakkauden, jolla hän haluaa meitä kaikkia rakastaa. Pitkään olimme siellä 10 vuotta Lapissa ja siellä sai monta kertaa katsella noita hohtavia hankia ja sitä luonnon kauneutta ja tuntuu, että se on tullut myöskin tänne Keski-Suomeen tänä talvena ja tänä keväänä olemme saaneet todella, eräs ystävä kertoi, että on niin paljon lunta, että ei ole 30 vuoteen ollut tällaista lumitalvea. Että tämä on ollut aivan kotoista meillekin. Tervehdin todella jokaista teitä ja toivoisin, että tämä kaunis rukoushuone saisi olla täynnä janoavia kuulijoita. Mutta uskon, että kun sinä janoat siellä Herran läsnäoloa, niin sinä saat sen. Jumala on niin moninainen. Jos pieni koronavirus aiheuttaa sen, että koko maapallo muuttuu, ihmisen elämä muuttuu, niin Jumala voi myöskin muuttaa, että pian väistyy tuo korona ja saamme jälleen yhteen tulla. Sitä me odotamme, sitä me kaipaamme. Mutta näin tällä tavoin ja voidaan näillä teknisillä välineillä tulla yhteen. Haluan tähän puheeni osioon lukea Jumalan sanasta täältä Paavalin kirjeestä korinttilaisille. Ensimmäinen kirje ja luvun 13 alkujakeet, joita usein olemme kuulleet ja lukeneet. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulla ei olisi rakkautta. Olisin minä vain kumiseva vaski ja helisevä tsympaali. Vaikka minulla olisi profetoimisen lahja ja minä tuntisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko niin, että voisin siirtää vuoria, mutta minulla ei olisi rakkautta, minä en mitään olisi. Vaikka jakaisin kaiken omaisuuteni muiden ruokkimiseksi, ja vaikka antaisin ruumiini poltettavaksi, mutta minulla ei olisi rakkautta, en siitä mitään hyötyisi. Rakkaus on pitkämielinen, rakkaus on lempeä. Rakkaus ei kadehdi, ei kerskaile, ei pöyhkeile, ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaa etuaan, ei katkeroidu, ei muistele kärsimäänsä pahaa, ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Kaiken se peittää, kaikessa uskoo,
kaikessa kärsii, kaikessa toivoo, rakkaus ei koskaan häviä. Lumi peittää tänä päivänä vielä nämä tienoot ja minäkin muistan oman kotini pihalla, että sinne jäi yhtä ja toista kesäistä tavaraa sinne lumen alle. Muistan kyllä, että siellä se on, ja, mutta kun lumi sulaa, niin se tulee esiin. On myöskin asioita, joita ehkä haluaisin, että ne eivät tulisi esiin, mutta ne ovat siellä. Paavali mainitsee, että rakkaus ei koskaan häviä ja rakkaus peittää kaiken ja kaikessa uskoo, kaikessa toivoo ja kaiken se kärsii. Monesti mietin, että tuo rakkauden olemus on hyvin voimallinen. Se on hyvin voimallinen perheessä, avioliitossa, lasten kesken ja vanhempien kesken. Mutta vieläkin syvempää on. Tiedämme, että monta kertaa me saatamme ihmisinä epäonnistua rakkauden osoittamisessa, mutta Jumalan rakkaus on vielä syvempi. Jumalan rakkaus on vielä ihmeellisempi. Ja kun olin tämän sanan äärellä, mietin sitä, kuinka väkevä Jumalan rakkaus on. Laulujen laulu, siellä entinen korkea veisu, siellä sanotaan, että rakkaus on väkevä kuin kuolema. Rakkaus on kuin tulen hehku, jota ei tulvakaan, ei sitä voi upottaa. Se on täydellistä rakkautta. Se on alttiiksi antamista. Se on asettumista heikomman rinnalle ja uhrautumista. Monet varmaan teistä olette käyneet myöskin tuolla Lapissa tuntureitten keskellä. Ja siellä on eräs lintu, jota harvoin pääsee näkemään. Ehkä aamuvarhaisella, kun hiihdät siellä tunturipaljakalla tai aamuvarhaisella, niin siinä tunturin kupeessa tai kivirakan siellä huipulla kuuluu kuin nariseva ovi, oven saranat. Tuo lintu on kiiruna. Kiiruna on riekosta vähän pienempi lintu. Ja ne ovat siellä, kätkeytyvät talvella, on valkoinen puku ja vain pieni juova uroksen siinä nokan juuressa erottaa sen riekosta ja tumma pyrstön alusta. Mutta kun tulee kevät ja tuo suojaväri alkaa muuttua ja tulee pesinnän aika, niin kiiruna uros, sanon, että kiiruna isä, asettuu sinne korkealle näkyvälle paikalle, sinne paljakalle, ja emo munii sinne pälvipaikkaan munia. Noin kymmenkunta hyvänä vuonna. Ja tuo emolintu munii ja hautoo yksin. Mikä on isän tehtävä? Isä asettuu, on vielä valkoinen puku, asettuu sinne hyvin näkyvälle paikalle, jonkun verran etäälle siitä pesästä. Mitä varten se on siellä? Se on houkuttimena. En tiedä, voiko sitä sanoa houkutuslinnuksi, mutta houkuttimena. Pedot, kotka, haukat,
jotka ovat siellä vaanimassa. Hän asettuu sinne näkyvälle paikalle kuin suojaamaan sitä pesuetta, että jos tulee haukka, se ei huomaa sitä emoa siellä poikasten tai munien päällä hautomassa, vaan se näkee tuon soturin siellä kukkulan päällä. Ja se jopa uhraa itsensä. Saattaa olla, että haukka ottaa tuon valkoisen uroslinnun, jonka väri ei ole vielä vaihtunut, saalistaa sen ja emo ja poikaset säästyvät. Ajattelin, että siinä on yksi kuva uhrautumisesta, rakkaudesta, jo luonnon ja luomakunnan kanssa. Myöskin luin kerran kertomuksen vuosia sitten Australian, siellä missä nytkin on ollut näitä aavikkopaloja tai näitä paloja siellä metsiköissä, ja sielläkin oli erään kartanon vallannut tuli, ja siellä maatilalla oli myöskin eläimiä ja ankkoja ja kanoja, jotka joutuivat sitten pakenemaan tuota valtavaa tulimerta. Ja kun tuli oli mennyt tuon maatilan yli, sieltä löytyi kana, emo, palaneena, siivet levällään. Ja kuinka ollakaan, sieltä siipien alta tuli monia pieniä tipusia. Ne tiput olivat löytäneet suojan emon siipien alta, mutta emo paloi tuossa tulipalossa. Siinä on kuva myöskin meidän Herrastamme Jeesuksesta Kristuksesta, joka rakasti niin paljon, että hän antoi oman henkensä sen tähden, että ystäväni, sinä pelastut ja minä pelastun. Hän uhrasi itsensä. Ja Jeesus sanoikin siellä Israelin kansalle ja juutalaisille ja siellä ennen kärsimistään, hän sanoi, että Jerusalem, tämä on Matteuksen evankeliumin 26-23 luku, Jerusalem, Jerusalem, sinä joka tapaat profeetat ja kivität ne, jotka ovat sinun tykösi lähetetyt, kuinka usein minä olenkaan tahtonut koota sinun lapsesi, niin kuin kana kokoaa poikansa siipiensä alle, mutta te ette ole tahtoneet. Mitä sinä tahdot? Mitä sinä haluat? Haluatko sinä löytää turvan Jeesuksen suojassa? Myöskin tuossa Raamatun kohdassa, jonka aluksi luimme, siinä sanotaan, rakkaus ei koskaan katoa. Monia asioita katoaa meidän elämästämme, meidän ympäriltämme. Me joudumme menettämään joskus rakkaitamme, joskus hyviä ystäviä. Joskus me menetämme mielen maltin, joskus me kiivastumme, joskus me petymme itseemme, lähimmäisiimme. Mutta Jumala rakastaa. Jumala on kuin rakastava isä, joka ottaa vastaan rikkoneen, ottaa vastaan sen, joka sanoi, en tarvitse sinua, tai on eksynyt siellä elämän karikoissa ja elämän eri tilanteissa. Uskon, että me elämme sellaista aikaa, joka on seurakunnassakin sellainen kotiin tulon aika. Sinä, joka kerran tunsit kodin lämmön ja kerran tunsit isän rakkauden, pyhien yhteyden, sinulla on paikka Jumalan seurakunnassa. Jumalan seurakunta on perhe. Niin kuin perheessäkin on, meilläkin on useita lapsia ja vielä useampia lastenlapsia. He ovat kaikki rakkaita, mutta he kaikki ovat vähän erilaisia.
Ehkä heissä on samoja piirteitä, mutta luonteelta he voivat olla erilaisia. Mutta he ovat rakkaita, arvokkaita ja tärkeitä. Näin on seurakuntaperheessäkin. Me olemme erilaisia. Me toiset olemme aivan kuin sellaista voimaa uhkuvia. Toiset ovat vetäytyviä. Haluan olla siellä sivussa. Haluan olla poissa siitä valokeilasta. Ja vaikka tuo kuva tuosta kiiruna uroksesta on jotenkin sellainen voimakas kuva, mutta myöskin Raamattu on kirjoitettu, että Herra on heikoissa väkevä. Vaikka sinä olisit takapenkin taavi, vaikka sinä olisit siellä takana taustalla, tiedä, että sinua tarvitaan elonkorjuussa. Niin kuin ennen vanhaan, kun tehtiin käsipelillä paljon, minunkin isäni oli pienviljelijä ja hän niitti siellä viikatteella. Sitten äiti oli siellä laittamassa poikia, meitä oli useampia jo silloin, niin pantiin seipäälle heiniä ja siellä oli sitten nuoret tytöt ja pojatkin, niin he olivat sitten haravoimassa siellä jäljessä, että kaikki saatiin kokoon. Ja tänä päivänä me elämme aikaa, jolloin Jumala haluaa koota jokaisen, että et sinäkään hukkuisi, että et sinäkään jäisi pois niiltä illallisilta, jotka pian ovat tulossa. Sinua rakastetaan ja sinua tarvitaan jokaista, että me olemme sillä paikalla, johon Jumala haluaa asettaa. Kerran vuosia sitten, kun Jumala kutsui valtakuntansa työhön ja kyselin, että mitä sinä haluat, mikä on minun tehtäväni, sain nähdä aivan kuin tuollaisen palapelin, joka oli siinä minun silmieni edessä. Ja siinä oli paljon palasia, mutta siellä oli sitten muutamia paloja, jotka puuttuivat tuosta kokonaiskuvasta. Ja Jumalan henki antoi tänne sisälleni sellaisen tehtävän, etsi näitä paloja, etsi näitä puuttuvia paloja. Ja koin, että se on kuin Jumalan seurakunta. Niin kuin puhutaan seurakuntaruumiista, puhutaan myöskin seurakuntarakennuksesta, elävistä kivistä, josta tuo huone rakennetaan. Ja siellä tarvitaan näitä kiviä. Ja kun rakennus on valmis, kun Jumalan seurakunta on valmis, se nostetaan ylös tuuliin ja pilviin. Ja siinä kuvassa on palat tallella. Se on kokonaiskuva Jumalan seurakunnasta, Kristuksen ruumiista, joka on eheä. Jeesus rakastaa. Jeesus haluaa antaa kaikkensa. Ja vaikka me olemme, niin kuin nyt varmaan kevään aikana täällä Keski-Suomessakin ja siellä pohjoisessakin jonkun verran rakennettiin, varsinkin kaupunkien läheisyyteen. Siellä on näitä nostokurkia, tällaisia nostureita, on rakennuksia, mutta kun näkee tuon nosturin siellä rakennuksen vierellä tai rakennustelineitä, ymmärrän sen, että tuo rakennus ei ole vielä valmis. Koen jotenkin, että mekin olemme vielä rakenteilla. Vaikka on elämässämme monia kysymyksiä, epäselvyyttä, ei ole tulevaisuus niin kirkkaana edessämme, lohduttakoon se tietoisuus, että me olemme rakenteilla olevia kristittyjä. Me olemme vielä keskeneräisiä. Ja sitten kun viimeisetkin telineet puretaan ja ne rakennusjätteet otetaan pois, silloin rakennus on valmis ja se on käyttökelpoinen, käyttökunnossa, nostettavaksi sinne Jumalan tykö. Mutta
Me saamme olla rakenteilla. Me saamme olla kuin sanaan kuvattu suuri talous, jossa on monia astioita. Siellä on astioita jalon käyttöön, halpaan käyttöön ja erilaisia. Niin samalla tavalla Jumalan seurakuntaruumiissakin me olemme erilaisia astioita. Mutta olkaamme sellaisia astioita, joista me voimme juottaa janoavaisia, antaa niille, jotka kaipaavat ja janoavat. Mitä sitten rakkaus vaikuttaa? Mitä ja myöskin kuvataan Jumalan sanaa, että se on kuin tällainen rakkauskirje Jumalalta sinulle ja minulle. Jumalan sana on, se ei ole ainoastaan näin mustissa kansissa oleva, niin kuin minulla tämä Raamattu nyt tällä kertaa on, vaan se voisi olla vaikka punainen. Se voisi olla vaikka punakantinen tai joka osoittaa sinulle, että Jumala rakastaa sinua. Jumala tahtoo tulla sinun tyköösi. Mitä Jumalan sana on? Kokoisin tähän muutamia Jumalan sanan niin kuin kuvia ja kuvauksia. Hebrealaiskirjeen 4. luvussa luemme, sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka ja tunkee lävitse, kunnes se erottaa sielun ja hengen, nivelet sekä ytimet, ja on sydämen ajatusten ja aivoitusten tuomitsija. Puhuimme sydämen ajatuksista. Puhuimme oman elämämme karikoista ja niistä kaikista tilanteista, joita me läpi käymme tässä keskeneräisyyden aikana. Mitä Jumalan sana voisi olla? Jumalan sana valaisee. Jumalan sana valaisee, paljastaa, niin kuin aurinko, joka sulattaa lumen ja sieltä paljastuu monia asioita. Myöskin Jumalan sana, niin kuin tässäkin kohdassa luimme, se leikkaa. Jumalan sana leikkaa, mutta ei ainoastaan, jos kuvittelisimme, että kirurgi leikkaisi potilaan ja katsoisi, että oho, onpas pahan näköinen. Ja sitten jättäisi siihen ja lähtisi kahvitauolle ja että hoitakaa. Ei. Jos Jumala paljastaa jotain, valaisee jotain, leikkaa jotain, hän myöskin puhdistaa. Hän puhdistaa verellänsä. Eikä vain puhdista, vaan hän myöskin sitoo ja lääkitsee. Ja Jumalan sanassa on monia monia kohtia, joissa puhutaan siitä, mikä on Jumalan tahto, halu ihmisen elämään. Lääkitsee, sitoo, voitelee ja antaa toivoa. Jumalan sana antaa toivoa. Jumalan sana myöskin rakastaa. Jumala on sana, Kristus on sana. Ja voidaan sanoa, että Jumalan sana myöskin rakastaa, vaikka se luo rajoja. Vaikka niin kuin normaalissakin elämässä, lapsen elämässä ja vanhemmankin elämässä on rajoja. Jumalakin on piirtänyt rajoja meidän elämäämme, joka on meille turvaksi. Perheelle on pantu rajat. On mies ja vaimo. Ja Jumala myöskin suo toisinaan antaa lapsia, ei aina. Mutta uskon, että vaikka sinulla ei olisi lapsia, sinulla on paljon ystäviä, rakkaita lähelläsi, joille sinä saat osoittaa rakkautta, välittämistä. Ja se huomioidaan. Jumala antaa rajat sitä varten, että meillä on turva. Näin myöskin yhteiskunnassa ja kaikkialla. Jumalan sana myöskin on piirtänyt kuvan Jumalan seurakunnasta. Jumalan seurakunta on Jumalan valmistama koti särkyneelle. Jumalan
seurakunta on koti, jossa sinua rakastetaan. Jumalan seurakunta on paikka, jossa on myöskin sinulle paikka. Niin kuin lasten laulussa lauletaan, että vielä tilaa on, vielä tilaa on. Jumalan sylissä, taivaallisen Isän sylissä on paikkoja meille jokaiselle. Ja kun me rakenteilla olevana meitä rakennetaan, ja kun seurakunta on valmis, tulee niin kuin ilmestyskirja on kirjoitettu, minä tulen pian, autua se, joka odottaa. Autua se, joka odottaa. Me odotamme kesää, me odotamme ehkä ylioppilasjuhlaa, me odotamme häitä tai odotamme monia ihania asioita, ehkä tulevan kesän aikana. Mutta kaikista parasta on se, että me odotamme Jeesusta. Että minun sisimpäni odottaa Jeesusta. Että minun elämässäni on hyviä asioita, jotka antavat voimaa tähän arjen keskelle ja voimaa aivan tähän korona-aikaankin. Toivon sinulle kirkkaita päiviä. Niin kuin tuossa äsken lauletussa laulussa. Se on jotenkin, laulun tekijä osaa tuoda esiin sen Jumalan sydämen ja sisimmän. Niin kuin on hankivalkoinen, poistuu syyllisyys, tulee puhtaus. Vietetään aikaa luonnossa, nautitaan kaikesta sitä hyvästä, nautitaan linnunlaulusta. Ja tiedätkö, mikä minulle on yksi tärkeä kevään merkki, jota minä tuolla pohjoisessakin aina odotin. Kun tulee varikset ja ne istuvat puun latvaan ja raakkuvat pitkään. Vaak, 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 vaak. Silloin minä tiedän, että siellä varisisä ja äiti, ne rupeavat rakentamaan pesää ja tulee uusi elämä. Ja sitä myöskin me tarvitsemme Jumalan seurakunnassa. Jumala, sinua siunatkoon. Ja ihana, että olet ollut tässä läsnä. Olet ollut rukouksin muistamassa. Ja tästä eteenpäin hänen kanssansa. Toinen toistemme kanssa. Rukoillaan tässä yhdessä. Jos sinä kaipaat, jos sinä haluat, että Jumala tarttuu, aivan kuin ojentaa käteensä sinun puoleesi. Niin kuin pieni lapsi rientää isänsä käsivarsille, äitinsä syliin, niin samalla tavalla sinä saat heittäytyä Jumalan käsivarsille. Jeesus rakastaa. Jeesus tahtoo antaa tulevaisuuden ja toivon. Ja sitä me haluamme elää todeksi tänäkin päivänä. Hallelujaa. Taivaallinen Isä, me kiitämme päivähetkestä, jonka olemme saaneet viettää tässä yhdessä. Kiitämme lauluista, soitoista. Kiitämme puheenvuoroista. Kiitämme sinun sanastasi, joka vielä tänä päivänä leikkaa ja lääkitsee, parantaa ja hoitaa ja osoittaa sinun rakkautesi meitä kohtaan. Kiitos siitä, että sinun rakkaus ei koskaan häviä, ei koskaan häviä, ei koskaan vähene missään elämäntilanteessa. Siunaa niitä ystäviä, seurakunnan jäseniä, jotka ovat ehkä vuoteillansa, ehkä ovat kotiinsa aivan kuin suljettu tämän pienen viruksen, joka on saanut niin paljon aikaa. Me oikein pyydämme yhdessä, että anna pian sen ajan tulla, jolloin me saamme jälleen toisiamme tervehtiä, puristaa kättä ja halata ja sanoa, että sinä olet rakas, arvokas ja tärkeä. Kiitos, että sinä yhdistät ja minkä sinä yhdistät, ei mikään saa erottaa. Jeesuksen Kristuksen nimessä ole siunattu.
Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Nimessä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen. Aamen. Herra, tää on kova maa.
kylväjän kylvää. Niin kuin vuoret nää ympäröi laaksoamme, sinun armosi Jumala meitä ympäröi. Niin kuin vuoret nää julistaa kunniasi, niin me tahdomme korottaa Herra nimeäsi. Halleluja, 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 aamen. Halleluja, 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 aamen. Niin kuin luminen maa heijastaa säteen aamen, meitä rohkaisee jakamaan Jeesus valoasi. Meitä taivas ja maa opettaa matkallamme, samoin sanasi saa lohduttaa tiesi kulkijaa. Halleluja, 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 aamen. Halleluja, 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 aamen. Halleluja, halleluja.